77. 77. Nešto opravdati 3. Perustella jotakin 3. Zašto ne jedete tortu? Miksi ette syö kakkua? Moram smršaviti. Minun täytyy laihduttaa. Ne jedem ju, jer moram smršaviti. En syö sitä, koska minun täytyy laihduttaa. Zašto ne pijete pivo? Miksi ette juo tuota olutta? Moram još voziti. Minun täytyy vielä ajaa. Ne pijem ga, jer moram još voziti. Minä en juo sitä, koska minun täytyy vielä ajaa. Zašto ne piješ kavu? Miksi et juo tuota kahvia? Hladna je. Se on kylmää. Ne pijem je, jer je hladna. Minä en juo sitä, koska se on kylmää. Zašto ne piješ čaj? Miksi et juo tuota teetä? Nemam šećera. Minulla ei ole sokeria. Ne pijem ga, jer nemam šećera. En juo sitä, koska minulla ei ole sokeria. Zašto ne jedete juhu? Miksi ette syö tuota keittoa? Nisam ju naručio, naručila. Minä en tilannut sitä. Ne jedem je, jer je nisam naručio. Minä en syö sitä, koska en tilannut sitä. Zašto ne jedete meso? Miksi ette syö tuota lihaa? Ja sam vegetarianac. Minä olen kasvissyöjä. Ne jedem to, jer sam vegetarianac. Minä en syö sitä, koska olen kasvissyöjä.